Hei ja tervetuloa ensimmäiseen jaksoon Survival Hardcoresta, eli mä pelaan Minecraftia Hardcore-moodissa, eli jos mä kuolen, se on GG ja me joudutaan aloittaa alusta. Ja mun tavoite on lähinnä tappaa Dragoni, mä en tiedä lääks mä tappaa Witheri, mä en oo itse asiassa ikinä tappanut Witheri Minecraftissa. Mut joka tapauksessa tästä lähtee Minecraft Hardcore, ja ihan aikana me tarvitaan tietenkin puuta. Itseasiassa nyt mä vasta huomasin, että noi sydämetkin näyttää erilaisilta. Toivottavasti tää ei oo semmonen, että latautuukaan mun enkat itseasiassa. Ei kai tää jostain syystä joku super ultra hardcore. Mä otan vähän Faldemakea ja testaan. Okei, ehkä mä hyppään tonne. Jos mä teen tämmösen pienen hypyn. Latautuuks meidän sydämet? Okei, hyvä. Enkat sen tää latautuu, mä pelästyin jo, että mä asetin te vahingossa vähän liian vaikeaksi, koska en mä usko, että mä ultra hardcore modessa saisin Witheriä tapettua. Eli mitä me tarvitaan ekaksi? Me tarvitaan kivityökalut ja ruokaa. Ainakin täällä on ihan sikana lehmiä. Pitkästä aikaa taas Minecraftia ja ylipäätään se YouTube-video. Mä oon tosi pahoillani, ettei niitä ole taaskaan tullut pitkään aikaa, mutta jotenkin Minecraftiin vaan kyllästyy aina silloin tällöin, mutta nyt mulla on hyvä idea aloittaa. Itse asiassa, miksi mä tein haukun? Mun piti tehdä miakko. Okei, tehdään miakko kans. Mä sain hyvä idea aloittaa hardcorella Minecraftia, että tässä olisi jotain jännitystä, koska perus Minecraft on yksinkertaisesti vaan niin helppoa. Sä saat sun timanttiarmorit ja periaatteessa sä oot kuolematon ja sä voit tehdä mitä sä haluut. Tässä sentään jotain jännitystä ja haastetta, koska wow, sun oli kaksi lehmää päällekkäin. Näytti ihan, että siinä olisi vaan ollut yksi. Okei, mitä me tarvitaan? Kiveä ja ruokaa. Siinähän ne oli. Meidän pitää mennä Netheriin hankkiin niitä ihme blaze powdereita, että me päästään sinne dragon paikkaan. Sitten me tarvitaan paljon nuolia ja jousipyssy. Me tarvitaan vaikka mitä, joten tästä tulee aika vaarallinen reissu. Mun ei pitänyt pläntää tuota puuta, vaan mun piti syödä mun pihvit, mut sinne meni. Okei, lehmä. Valmistaudu antamaan sun lihat. Kiitos. Siinä on itseasiassa konoja. Jes, konat on just tärkeimmät. Itseasiassa mun olisi ehkä pitänyt tehdä joku kanafarmi, mutta se on vähän liian myöhäistä nytte. Ellen mä sit tolta ota niitä kananmunia. Okei, en mä jaksa. Musta tuntuu, että mä tuun muuttaa täältä kuitenkin ihan lähiaikoina pois, joten sori kana. Paljon meillä on sulkia? 3. Me tarvitaan sulkia just nuolien teko. Syö vielä yksi raaka pihvi ja sen jälkeen mä en halua enää syödä raakaa pihviä. Olisi ehkä pitänyt tehdä kirves, mut miksi mä nyt sain achievementin getting wood? Eiks mä hakannut jo puuta? Outo. Ei kun niin joo, pitää arvata inventori ennen sitä. Nää achievementit menee niin tyhmässä järjestyksessä. Jos sä hakkaat puuta ennen kuin sä avaat inventorin, niin sit sä et saa tota puunhakkaus achievementia ja niin edespäin. Joka on vähän tyhmä systeemi, mut ainakin me saatiin hyvä spawni, heti oli kanoja ja lehmiä ja kaikki on hyvin. Nyt vaan pitäisi löytää luola aika nopeasti, koska ei täällä maanpinnalla enää oikeastaan mitään mitä me tarvitaan. Ellei me sit haluta tehdä jotain leipäfarmia, voisit siis kerää muutaman ruohon tästä. Niin kuten mä sanoin, ei ole tullut vähän aikaa Minecraftia kuvattua ja tähän kyllästyy aika usein, mut nyt mä oon suunnitelma, mitä mä en kyllästy, eli mä alan kuvaa myös muita pelejä. Terraria on tulossa uusi päivitys 1.3 ja siihen tulee ihan sikana kaikkea uutta, joten mä ajattelin ottaa kuvaa sitä plus CSGOta, mitä mä nyt oon pelannut muutenkin ihan sika paljon. Aavikko, jos tuolla olisi temppeli, se olisi maailman paras alku, koska siellä olisi rautaa ja vaikka mitä, mut jes. Niin paljon ruokaa, että meidän ei tarvii edes varmaan ikinä tehdä mitään leipäfarmia. Nää kaikki pihvit riittää meille varmaan koko loppusarjan ajaksi. Kiitos. Sori lehmät. Mutta kuolette nyt sukupuuttoa ainakin tällä alueella. Siinä. Kiitos. Meillä on 28 pihviä vasta. Sitten me tarvitaan paljon enchantment-juttuja, eli
Mä säästän noin nahat kyllä, enkä tee mitään nahka-armoreita tässä vaiheessa, koska mä joudun joka tapauksessa päivittää ne vähän parempaa. Ennen kuin me mennään aavikolle katsoa, olisiko siellä pyramidia vai mikä läby, ei labyrintti, eikä pyramidi. Miksikä niitä kutsutaan? Onks ne vai jotain aavikkodunkioneja vai mitä onkaan? Kuitenkin mä haluaisin löytää semmosen. Itse nää uudet kivet on ärsyttäviä. Sä koitat poran niinku maan alle ja kerää cobblestone, niin tulee tätä hiton uutta tyhmää kiveä, mille ei tee yhtään mitään. Sitten ei voi tehdä työkaluja, no niin kiitos. Vihdoinkin cobblestone. Vanhaa kunnon mukulakiveä, kiitän. Työpöytä tohon ja kivihakku heti käyttöön, koska puuhakku nyt on mitä on. Noin. Me tarvitaan 8 kiveä, että me saadaan uuni pyörimään. Mä en tiedä, pitäisikö mun tästä tehdä joku koti, koska kuitenkin tää on hardcore ja mä ajattelin, että aika nopeasti läpi. Wow. Kiitos. Mä ajattelin, että nopeasti läpi, joten mä en tiedä, ei vitte ainakaan mitään hienoa taloa alkaa väsäämään, mutta kyllä me jonkinlainen tukikohta luultavasti tarvitaan, koska me joudutaan seikkailla Netherissä. Ja me joudutaan enchantmentailla asioita. Ehkä jopa tekee jotain potioni juttuja. Plus me tarvitaan arkkuvarasto, mihin me laitetaan kaikki meidän sotasaalis, kun me seikkaillaan ympäri mappia. Mitä muita työkaluja on? Itse mä en pelaa Minecraftia pitkään aikaa. Kirves. Ja lapio. Sitä stonehouta me tuskin tarvitaan. Noin. Ja okei. Hiili olisi kanssa aika hyvä, että me saatais kokattua nämä meidän kaikki asiat. Otetaan itse asiassa kaikki mukaan ja lähdetään vaan seikkailemaan etsiin luolaa, missä olisi hiiltä saman tien. Onks meillä nyt kaikki? On. Hyvä. Mun tekee mieli seikkailla toi aavikko ja etsiä joku pyramidi. Oi itse, täällä on itse asiassa tää akasiapuubiomi. Toisaalta nyt kun tää on hardcore, me ei välttämättä tehdä mitään tällä ihme puulla. Aina kun tätä puuta koittaa etsiä jossain toisessa maailmassa, niin sitä ei löy millään. Ja sitten kun tulee joku hardcore maailma, niin mä tyyliin spawnan siihen viereen. Aavikolla on myös se hyvä puoli, että spawnerit löytää paljon helpommin. Jos täällä olisi joku wow. Wow. Tuo on niinku maailman hienoin vuori ikinä. Jeesus. Okei. Lisää kanoja. Kiva, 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 kiva. Me tarvitaan mahdollisimman paljon sulkia, koska nuolet. Ja possuja. Itse asiassa liika ruokaa ei voi koskaan olla pahaksi, koska. Mä en haluis tehdä mitään leipäfarmia, siinä menee ihan sikana aikaa. Mä haluun elää pihvillä. Mä oon lihansyöjä. Hardcore hunteri. Itse asiassa tää luultavasti olisi joku luola. Jos me vaan nopeasti kurkataan. Oi itse, tää on muuten hieno paikka. Nyt voi tavallaan ärsyttää, että tää on just joku hardcore, koska mä en viitti alkaa tekee tänne mitään ihmeellistä. Sen takia, jos mä kuolen, niin mä menetän kaiken. Taas kana. Tää oli kyllä vissi tämmönen vähän yksinäinen. Ei kun on tää lisää. Onks mitään viimeisiä sanoja, pikkukananen? Sori. Mä oon hyvin pahoillani. Sinä kans, kiitos. Onks toi normi dirty vai mitä ihmettä? Quartz dirt. What? Onks mä missannut jonkun päivityksen, koska mitä hittoa on quartz dirt? Tässä on nyt kahdenlaista dirtiä tässä pelissä. Siellä olisi hiiltä, mutta toi on niinku maailman vaikein hiilipäkkä ikinä. Mä en edes jaksa raskin vaivautuu hakemaan sitä. Jos joku tietää, mitä tuolla Koarse dörtillä tekee, niin voi kertoa, koska mä en oo ikinä edes kuullut tommosesta.
Voiko sille edes istuttaa mitään? Lampaita, joka on itse asiassa hyvä juttu. Jos me saatais sänky tehtyä, niin me voitais välttää tää kauhea ensimmäinen yö. Ai niin, ja näistäkin saa muuta ruokaa nykyään. Itse mä en muistanut semmoista kautta asiaa, mutta siitä mä sentään on tiennyt jo pidemmän aikaa. Toisin kuin jostain koarset dörtistä. Okei, tehdään itse asiassa sänkyä ja nukutaan tää yö. Villat tohon ja pam. Olisi hyvä, jos voisi tehdä eri värisiä sänkyä riippuen siitä, mitä villaa sä laitat. Musta tuntuu, että semmonen ei olisi kovin vaikea luoda tähän peliin, mut jotenkin tuntuu, että Minecraftin tekijät on jotenkin laiskoja nyt. Pitkä aikaa ei ole tullut kunnon semmoista isoa päivitystä. Ja oli ihan kun tuolla sun luola. Viimeinen iso päivitys oli varmaan toi ruokamittari. Ja tulikohan sänky samassa päivityksessä? Mä en oo 100-prosenttisen varma, ei se tainnut tulla. Tässä on luola, just sitä, just se, mitä me tarvittiin. Jos täällä olisi vaan, okei, siinä on ainakin rautaa, mä en tiedä näkyykö siellä YouTubessa, koska se aina pimentää näitä videoita jotenkin mystisesti. Mut mä seikkailen ilman soihtuja, kunnes mä löydän ravinen, okei. Tuolla pohjalla on taas hiiltä. Okei, huu. Jeesus, tästä löytyi hiiltä. Mä luulin, että kaikki hiili on niinku asetettu tolleen trollisti maailman vaikeimpaa paikkaa. Mut okei, nyt meillä on sentään jotain valon lähdettä ja me voidaan pysyä elossa. Itse asiassa craftetään nää soihdut jo. Pam. Laitetaan meidän uuni tuon pyörimään. Ihme pelottavia luola-ääniä taas. Hiili tonne ja raw beef. Sitten kun meillä on ruokaa, niin meillä ei ole enää kauheasti hätää. Enää me tarvitaan rauta-armorit. Lähinnä tässä alussa ainut asia, mikä meidät voi tappaa, joku creeper, joka pääsee meidän selkää pamauttaa meidät yhdellä osumalla. Koska mä en usko, että mä kuolen jollekin skeletoniarmeijalle. Minecraftissa voi aina tehdä silleen nopeasti, mennä vaan johonkin kulmaan ja pam pam, pam pam. Ja sit sä oot turvassa. Sä pääset niin nopeasti pakoon, jos sä haluut. Quartz dirt, mä vieläkin ihmettelen, mitä hittoa. Toi näyttää sitä paitsi melkein ihan kuin normi dirtilt. Vähän tolleen tummempi. Mun on ihan pakko nyt testata tällä jotain. Me tarvitaan sittenkin se stone hoe, mitä mä aluksi epäilin, että me ei tarvittais. Okei, jos sakkat sitä stone hoella, sit tulee normi dirtiä vai? Wow. Mikä ihme tossa on ideana? Ok. Ehkä siihen kasvoi jotain superruohoa tai jotain. No, mutta tällä hetkellä se on vielä mysteeri meille kaikille. Paitsi niille, jotka siellä sen tietää tietenkin. Rauta-armorit, sit me tarvitaan timanttia. Ja sit meidän pitää mennä periaatteessa on netheriin. Tai kerää lisää timanttia ja obsidiania, niin että me saadaan enchantmentit ja sitten mennä netheriin. Nyt meillä alkaa olla hyviä ruokaa. Mun tekis mieli päästä tonne, missä toi creeperi on. Ai niin, tää ravino on just pelottava paikka, koska täältä ylhäältä voi tulla joku Allu Akbar creeperi itsemurha pommittaa meidän niskaa. Mut näyttää siltä, että tää on aika turvallinen alue. Pääsen käymään cobblestoneilla tuonne toiselle puolelle. No tossa on vettä alhaalla, että jos mä putoon, niin tuskin mä siihen kuolen. Mä haluan vaan nää raudat tästä. Kiitos. Ja itse asiassa pitäis kerää lisää cobblestoneia. Mä en oo vieläkään hankkinut sitä uutta mikkiä, mikä mun piti hankkia ajat sitten, koska silloin mä sanoin, että mikki on rikki ja välillä tekee semmosia ihme lageja, että menee pois päältä ja tässä on joku kosketushäiriö. Niin yhdessä vaiheessa se kokonaan katosi ja tuntui, että tää niinku teki comebackin tää mikki eikä enää tehnyt minkäänlaisia
semmosia häiriöitä. Niin sitten mä ajattelin, että okei, no ei mun tarvikaan enää ostaa uutta mikkiä. Ja sitten vähän myöhemmin niin tää mikrofoni alkoi taas sekoilee. Joten nyt mä luultavasti taas tarviin uuden mikrofoni. Mut joo, ehkä mä sen joskus tuun hankkimaan. 3 raamuttonia, meillä on ihan sikana tätä erilaista pihviä tässä. Voisi itse asiassa tehdä toisen hakun. Koska tää vanha on menossa ihan just rikki. Meillä on aika vähän puuta, me luultavasti tarvitaan lisää. Nyt kun meillä on toi kivikirves, me oltais voitu itse asiassa hakata muutama ekstra puu. Aha, nyt se creeperi on saanut kaveri. No, ihan kiva. Kiva, että creeperi on löytänyt jonkun ystävän itselleen. Hitsi, tää on muuten pelottava lähteä vaan tonne creeperien keskelle tälle yhden kokosta kiviväylää pitki. Oh-oh. Ne on kohti niinku räjähdysetäisyyksillä. Ei, Jeesus. Jos ne räyttää tän tien mun alta ja mä putoon sen takia. Älä pomahda, please. Mä haluun putoa. No. Ei, tota on liian pelottava. Mä en pysty tää. Mun on pakko hankkia joku toinen etenemistapa. Jos mä teen tähän tämmösen. Okei, okay, tää oli paljon fiksumpi idea. Nyt mä voin ainakaan putoa, jos ne räjähtää. Ei itse mä yllätä tohon yhteen. Okei, okay, yksi osuma. Toinen. Musta tuntuu, että nyt mä voin vaan hyökätä sen kimppuun jolosti. Okei. Okay. Tai sit mä vaan pelaan varman päälle, että mä nyt kuolen heti ekassa jaksossa. Minecraft Hardcore. Intohimoinen projekti, jonka tavoite on päästä koko Minecraft läpi kuolematta kertaakaan ja sitten kuolee ekassa jaksossa. Se olisi kovin fiksua. Toinen, että tuolla voisi olla jotain. Tuotta just tommoset laatikot, joka on tehty aarteille ja kaikelle muulle hienolle tavaralle. Okei, nyt me päästään itse asiassa tonne, minne mä halusinkin. Pam. Ja pam. Missä mun soihdut tossa? Kiitos. Ja lisää rautaa, just se mitä me tarvittiin. Jos me halutaan hoitaa se, mikäli onkaan viteri, niin me luultavasti tarvitaan notch-omena, eli me tarvitaan aika paljon kultaa siihen. Jos joku ei tiedä, niin notch-omena on se, että sä tarvit 8 kultablokkia, laitat ne kaikki omenan ympärille ja sit sä saat semmosen superkulta-omenan, joka antaa sulle kaiken maailman ekstra juttuja, millä sä sitten helposti pärjäät mille vaan. Jos tuo ei periaatteessa kuolematon vähäksi aikaa. Ei nyt ehkä ihan, mutta okei. Okay. Totean sinne jumiin. Oh. Mä tulin mukaan tänne. Wow. Niin joku tuo hardcore, niin tää on myös automaattisesti hardilla, eli tää tekee muhun aika paljon damakea kyllä. Onneksi kellään olisi ollut rautamiekkaa tai mitä. Siellä oli itse asiassa creeperi, tuolla näkyy se pienet jalat. Onneksi ei tullut meidän kimppuun. Samaan aikaan kun me taisteltiin noita muita vastaan, niin se creeper olisi just tullut meidän selkää. Ja sitä mä just tarkoitan, se on periaatteessa ainut tapa, millä me nyt kuollaan tähän. Tähän alkuun ainakin. Ja nyt me sulatetaan vielä. Paljon me tarvitaan, jos näitä on 23 riittää sulattaa kaikki. Musta tuntuu, että nyt mä meen vaan maan pinnalle, kerään vähän puuta ja aloitan tekee kodin. Kautta tukikohan. No röhö vaan sullekin. Mä itse asiassa tarviin lisää lihaa, koska mä en luota siihen, että nää lihat riittää, mitä mulla tällä hetkellä on. Ja nyt kun me kerran ollaan täällä biomilla, niin miksei me saman tien tehdä sitä taloa vaikka tästä puusta sitten. Ja itse asiassa kohta tulee toka yö, joka tarkoittaa, että tästä on mennyt 20 minuuttia. Eli mä varmaan sammutan kuvaukset tähän, mutta jebou, eli kohta sammuu. Ja
Comeback is real. Mä oon tullut takaisin. Nyt mä ajattelin aloittaa tekee videoita vähän aktiivisemmin. Mä tiedän, että mä aina sanon noin, mutta tällä kertaa mä oikeasti tarkoitan sitä. Ihan oikeesti. Mä oon tullut uusi YouTubeaamisinto. Nää säplinit näyttää aika hölmöiltä. Voikohan näistä tulla joku jätti, akasia, puu, jos niitä laittaa neljä silleen vierekkäin. Ja edelleen toi vuori oikeesti oli ihan sairaan massiivinen ja hieno. No on lampaita, mä katsoin, että olisiko täällä ollut lisää kanoja. No tuolla on possu, mutta se on niin kaukaa, me ei jaksata hakea sitä. Missä oli se mun luola? Mä haluan jättää nyt kaikkia rautoja sinne. Eikö se oli jossain täällä? Mun suuntavaisto ei ole mikään paras Minecraftissa ainakaan. Okei, läppä oli. Heti löyty. Mun suuntavaisto on paras. Vielä 10 rautaa. Okei, mä koitan spottaa timanttia tai jotain sen aikaa. Okei, siellä on taas yksi tommonen creeperi. Meillä on vielä hakattu yhtään spideri, tuolla olisi eka spideri. Lisää hiiltä, mutta ei rautaa, ei kultaa, eikä timanttia. Paljon vielä 7. Mitä me voidaan raudasta tehdä? Me tarvitaan varmaan panssari ainakin alkuun. Et meillä on jonkinlainen puolustus. Ja sit mä haluaisin tehdä itselleni ämpärin ja laittaa siihen vettä, koska tuli on toinen, mikä voi tappaa meitä aika nopeasti. Ja rautahakku olisi itse asiassa hyvä, mut mä en tiedä kannattaako sitä tehdä vielä. Musta tuntuu, että mä teen paljon meillä on yhteensä 9, eli me voidaan tehdä kypärä ja kengät, tai sitten me voidaan tehdä miakka ja housut luultavasti. Eli sitten me tarvitaan enää kypärä ja kengät ja hakku. Ja sitten meillä on periaatteessa kaikki rautatavarakin jo. Eli me saatiin aika paljon aikaa ekassa jaksossa. Tätä menoa täällä on jossain 3 jaksossa ohi, kun me ollaan hakattu se hiton dragonio. Meillä kyllä pitää hunttia endermaneja, että me saadaan noita enderpalloja. Itse asiassa toi luola jatkuu vielä olemassa. Tuolla saattaa olla timanttia. Toi on just täydellinen timanttikerros. Mun on pakko lähteä sinne seikkailemaan ensi jaksossa. Mä en voi jättää mahdollisia timantteja vaan sinne lojumaan luolan pohjille, kun mä tiedän, että mä voisin vaan hakea ne helposti. Nyt se on itse asiassa yö. Ja meillä on meidän sänky. Katsotaan, voidaanko me nukkuu yö jo. Voidaan. Eli 20 minuuttia on mennyt. Mä tän jakson tähän ja ensi kerralla nähdään. Toivottavasti te tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin jättäkää please tykkäys sen kunniaksi, että nyt mä oon tullut takas. Wow. Mä harvoin pyytelen tykkäyksiä, mutta nyt mä en enää tiedä, että kuinka moni oikeasti katsoo näitä videoita enää. Koska mut ei tullut niin pitkään aikaa videoita. Joten jos sä katsoit tän videon loppuun asti, niin jätä please tykkäys. Ja näytä, että sä tykkäsit. Moikka moi ja näkemiin. Ensi kerralla nähdään ja mennään varmaan syvemmälle luolaan ja jätetään timantteja. Tai rakennetaan se meidän talo. Tai jotain vastaavaa. Moikka moi ja näkemiin.